Niin, tervetuloa taas rakkaat katsojat Consensus Networkille ja täällä ollaan rahattoman naisen kanssa ja mietitään, että mitä asioita Bitcoin sitten korjaa. Useinhan kuullaan, että Bitcoin korjaa muun muassa kaiken, se ei ehkä ihan kaikkea korjaa, joten vähän keskustellaan myöskin niistä asioista, mitä sitten Bitcoin meidän mielestä ei ehkä korjaa ja voiko niitä sitten korjata oikein millään. Keskustellaan vähän tästä. Mitkä mietteet on tästä aihealueesta? Joo, tämä on ihan mielenkiintoinen, että sitten kun päästään tästä ensivaikutelmasta Bitcoinista yli, niin sieltä alkaa löytyä rinnastuksia kaikkiin eri ongelmiin ja ratkaisuihin ja ehkä tämmöisiin myös asioihin, joita ei välttämättä voi ratkaista, niin päätettiin tehdä sillä lailla, että otetaan kolme kohtaa, mitkä meidän mielestä Bitcoin voisi ratkaista, ja sitten otetaan loppuun vielä kolme asiaa, mitä se välttämättä ei pysty korjaamaan. Niin hypätään suoraan ensimmäiseen kohtaan, eli Bitcoin voisi korjata tämmöisen niin kuin inflaation. Kertoisitko sä Niko pikkasen tarkemmin? Joo, tämä oikeastaan on se pääsyy, mitä varten Bitcoin ylipäätänsä on olemassa ja mitä varten ihmiset on siitä kiinnostuneita tai mitä niin kuin henkilökohtaisia ongelmia Bitcoin voi ihmisten reaalielämässä ratkaista, koska kyseessä on raha, jota kaikki meistä modernissa yhteiskunnassa elävät tarvitsee. Ja mitä inflaatio tekee, niin se on itse asiassa sensuurin muoto, eli siinä takavarikoidaan osa siitä rahan ostovoimasta inflaation kautta. Ja miten se tapahtuu, on uutta rahaa printtaamalla. Ja silloin, kun kierrossa oleva rahan määrä kasvaa, niin sitten ne taskussa olevien rahojen ostovoima laskee. Eli hinnat nousee. Ja tämä on inflaatio. Ja tämä on se isoin ongelma, jonka Bitcoin niin kuin aivan selkeästi ratkaisee. Ja se ei ole edes kauhean kiistelty pointti, että jos nyt mitään voi ylipäätänsä faktana pitää, niin se nyt on ainakin aika selkeää, että Bitcoin on luotu nimenomaan tämän inflaation välttämiseen. Toki siinä on sitten paljon muutakin, että ei se pelkästään sitä ole. Mutta jos katsoo just Satoshi Nakamoto, kun loi tämän Bitcoinin, niin tämän Genesis-blogin ensimmäisessä, eli tässä alkulohkossa, on myöskin jätetty viesti ihan selkeästi, että kun pankkia beilattiin 2008 aikaan, niin tämä oli niin kuin sille eräänlainen haiseva vastalause. Ja mihin se sitten siitä on kehittynyt, niin on debaatin alla joka päivä, mutta näistä tilanteista lähdettiin. Eli inflaatio on ainakin mun mielestä ihan selkeä korjaus, minkä Bitcoin tekee. Toki siitäkin joutuu käymään debaattia, että onko inflaatio vai deflaatio sitten toivottua. Että sitten nykyisessä taloustieteen ammattilaisten keskessä on aika usein semmoinen käsitys, että inflaatio olisi jotenkin tarpeellinen ja välttämätön paha niin kuin talouden rattaiden pyörimässä pitämiseen. Ja taas deflaatio johtaisi sitten siihen, eli deflaatio taas tarkoittaa, että rahan arvo nousee, kun sitä holdaa, ja sehän on Bitcoinin tämä NGU-teknologian, eli number go up-teknologia, on se huippuvetova osuus siinä Bitcoinissa, ja se on just deflaation takia. Eli ostovoima vaan nousee, kun sitä holdaa, eli silloin ei tee mieli kuluttaa. Ja tästähän on johdettavissa tietysti ajatus, että okei, no sitten ihmiset lakkaa kuluttamasta, yritykset menee nurin, työpaikat menee näin, ja maailma räjähtää. Näinhän ei nyt tietenkään käy, koska ihmiset kuitenkin tarvii vielä asua jossain, syödä, käyttää vaatteet, käyttää palveluita. Että sitten vaan ohjautuu se kulutus siitä niin kuin turhemmasta kuluttamisesta järkevämpään kuluttamiseen. Ja vähän ehkä mietittäisiin niitä päätöksiä tarkemmin. Ja tehdään sitten tavallaan inflaation poistaminen ja deflaation mukaan tuominen tekee just säästämisestä taas seksikästä, niin kuin se joskus on ollut kultastandardin aika. Puhuin vähän pitkästi. Joo, eikö se oli ihan loistavaa. Just tosiaan puhuttiin tästä, että firmoilla on tällöin niin kuin tarvetta luoda laadukkaampia tuotteita. Silloin ihmiset on niitä valmiita ostamaan, koska kuitenkin aina jotain kulutustuotteita tarvitaan. Ja totta kai ihmiset myös haluaa luksustuotteita, että ne ei ole mihinkään poistumassa. Ja sitten tuo deflaation hyvä puoli on se, että kun ruvetaan säästämään, niin on mahdollisuus myös, että ne säästöt kulkee yli polvien, että voi säästää lapsille ja lapsenlapsille. Eikä vaan sitä, että se inflaatio syö ja syö sitä pottia pienemmäksi. Ja sitten mä mietin myös tämmöistä, että tosiaan sit, kun sitä rahaa on enemmän, niin on niin kun vapauksia myös ottaa ehkä töitä vähemmän. Jo 60-luvulla on joku Yhdysvaltojen presidentti muistaakseni puhunut tästä, että ei mene kauan, niin meillä on 14-tuntinen työviikko. Ja ihan selkeästi suunta on aivan päinvastainen, että duunia painetaan ja rahaa ei silti jää
taskun pohjalle, niin ehkä sen deflaation kautta pääsisi ihmiset hidastamaan ja vähän sitten tutkailemaan maailmaa uusista näkökulmista ja saataisiin innovaatiota ja uusia kehityksiä sitten liikkeelle. Mutta nämä on kaikki tämmöisiä, että mitä, jos, ehkä. Mutta siinä on ainakin hyvä syy tutkia asiaa lisää. Joo, mikään ei ole varmempaa kuin epävarma, että tietysti kukaan ei tulevaisuutta tunne, mutta tällä hetkellä sen tiedon varassa, mitä meillä on, niin vaikuttaisi ihan järkevältä kokeilulta, ja itse haluan ainakin olla siinä mukana, vaikka en yhtään pidä varmana, että Bitcoin onnistuisi, mutta se on kuitenkin paras mahdollisuus tällä hetkellä kokeilla. Tavallaan niin kuin, ei edes moni puhu just, että palataan johonkin historiaan ja sitten menetetään just kaikki nämä meidän kehitys ja näin, kun se ei ole semmoinen mustavalkoinen asia, vaan voidaan just cherrypikata ne parhaat osuudet, eli se kova raha sieltä menneisyydestä, eli kultastandardi, joka nyt on sitten Bitcoin-standardi, eli sitten mitä tahansa maksuvälinettä, Visaa ynnä muuta käytetään, ihmiset käyttääkö päivittäisessä, niin se pohjaraha, jos se on kovaa, absoluuttisen kovaa, niin kuin Bitcoin on, niin päästään tilanteeseen just, jossa raha on kallista, sitä on kallista tuottaa, ja Bitcoinin tapauksessa mahdotonta tuottaa lisää, jolloin sitten loogisesti seuraa, että kun ihmistuotantokapasiteetti ei kuitenkaan ole rajattu millään tavalla muuta kuin ihmisten nerokkuudella ja ihmisten ihmismäärällä, niin populaation kasvaessa tietysti sitten tämä mahdollinen potentiaalinen arvo, mitä ihmiset kykenevät tuottaa toisillensa, kasvaa äärettömästi. Ja jos taas sitten on tämmöinen pohjaraha, joka on absoluuttisen niukka, niin kuin Bitcoin, niin se arvostus virtaa siihen rahaan, jolla tätä työtä kommunikoidaan, jota ihmiset yhä enemmän ja enemmän tekee. Ja tässä tulee just siihen pointtiin, mitä sanoit, että on niin kuin ajan varastointia, että voi sitten ostaa itselleen se 14 tunnin työviikon, jos haluaa. Kun on ensin muutaman vuoden tehnyt rankkaa duunia ja säästänyt rahaa, ja sitten yhtäkkiä huomaa, että se on vaikka muutamassa vuodessa tuplaantunut se työ kautta aika, mitä on tehnyt. Niin, tosiaan uusia näkökulmia tällä tavalla. Ja tietysti sitten perinnön jättämisen kautta myöskin muuttuu insentiivimallit, jos miettii vaikka ympäristön tuhoamista ja tällaista. Et nykyään on vähän semmoinen ajatus, että no mitä 100 vuoden päästä, mitä väliä, ei meistä kukaan enää hengissäkään, että rai vaan, että ihan sama, että no tomorrow. Mutta jos olisikin mahdollista esimerkiksi omalle jälkipolvelle ihan niin kuin realistisesti siirtää omaisuutta, niin se niin kuin insentiivimalli sen tulevaisuuden säilyttämiseksi ja sen parantamiseksi on niin paljon parempi kovassa rahassa. Kyllä. Sitten hypätään seuraavaan aiheeseen, eli sodat. Miten Bitcoin voi tuoda rauhan maan päälle? Joo, tämä on yksi lemppari debattiaihe. Tämä on itse asiassa aika itsestään selvä, jos miettii just niin kuin tota ajoitusta 1914, kun kultastandardi loppui ja sitten maailmansota ykkönen alkoi. Ja tämähän oli just nimenomaan sen takia, että saatiin iso määrä rahaa niihin sotatoimiin nopeasti, kun sitten kultastandardissa se olisi jouduttu hakemaan vapailta markkinoilta ikään kuin. Eli sitten mitä niin kuin tehtiin, niin vietiin ihmisten kullat väkivalloin ja uhkailemalla ja vaihdettiin ne kuponkeihin, joita pystyttiin sitten tulostamaan lisää ja tällä tavalla rahoittamaan nämä sotatoimet. Ja tietysti joidenkin kontroversaalien mielipiteiden, joista itse on myöskin tietyllä tavalla samaa mieltä, että maailmansota 101 jatkuu tähän päivään saakka. Että se niin kuin alkoi siitä kultastandardin lopetuksesta ja sitten nykyään vaan nämä sotatoimet, mitkä lopulta käydään sitten yksityisen ihmisen vapautta vastaan, on muuttunut enemmän informaatiosodan käynniksi tietokoneiden ja internetin myötä. Eli ihmisiä hallitaan massamielipiteillä ja narratiiveilla. Ei ole enää tarvetta mennä niin kuin siihen suoraan väkivaltatoimeen. Että ne on sitten tämmöiset niin kuin sotatoimet on enemmänkin just kansallisvaltioiden resurssikiistaa, eli öljyä ja mitä nyt sitten tarvitaan, tuotantovälineitä tai muita poliittisia sitten selkkauksia tai voimannäyttöjä. Eli nämä on niitä poliittisia asioita sitten. Mm. Joo, ja musta tuntuu aina, että kun mitä sotia nyt silleen hyvin pintaraapusulla katsoo, niin se on aina, että kenellä on eniten rahaa tai niin kuin mistä sitä rahaa saadaan, just nämä öljyt ja vastaavat, niin sinnehän se aina suuntautuu. Mutta tässä just kovassa rahassa, että jos ajatellaan vaikka hypoteettinen tilanne, että kaikilla olisikin pankissa bitcoinia tai omassa tallessa bitcoinia sillä tavalla, että
niitä avaimia ei pysty kukaan tulee takavarikoimaan sulta väkivalloin. Niin yhtäkkiä ollaan tilanteessa, jossa tämmöinen konflikti tai selkkaus pitäisi rahoittaa vapaaehtoisten ihmisten lahjoituksilla tai sijoituksilla. Eli heidän pitäisi sitten itse ihan oikeasti haluta sitä ja uskoa siihen sotaan. Ja mä itse olen sellainen toivoton romantikko ja optimisti, että ihmiset olisi niin kuin päällisin puolen suurin osa, tai siis niin kuin suuri osa ihmiskunnasta olisi hyviä. Ja haluaisi vaan elää rauhassa toistensa kanssa ja tehdä asioita, mitkä on itselle kivoja ja tehdä yhteistyötä ja olla mukava toisille. Mä ajattelen niin. Mutta totta kai sitten on olemassa näitä toisenlaisia ihmisiä, jotka haluaa sitä valtaa ja rahaa ja alistaa muita. Ja meillä on nyt tällä hetkellä käytössä sellainen rahajärjestelmä, sellaiset työkalut, jotka mahdollistaa näiden tiettyjen öykkäreiden niin kuin nousta ylivaltaan ja sitten käyttää just tätä teknologiaa ja narratiiveja ja sosiaalisen median insinööritoimia yksilöitä vastaan ja tavallaan tällä tavalla valjastaa yksilöt sitten oman rahakoneensa orjiksi. Ja tästä niin kuin on kysymys Bitcoinissa, että se pystyy sitten vapauttamaan ihmiset, että se valinta tulee takaisin ihmisille, eli sitä ei voida sitä rahaa viedä printtaamalla pois. Vaan mitä enemmän sitten Bitcoinia käytetään, sitä enemmän niiden yksittäisten holdaajien arvo kasvaa niin kuin rahamarkkinoilla. Eli silloin päästään itse asiassa tilanteeseen, että jo nyt jotkut esimerkiksi aikaisen vaiheen Bitcoin-holdaajat omistaa enemmän resursseja käytännössä kuin pienet valtiot. Niin, ja tämä tilanne tulee polarisoitua vaan ja entistä enemmän. Eli niin kuin kansallisvaltiot saa yksilöistä realistisia kilpailijoita, mikä tulee olla aika mielenkiintoista nähdä, mihin se johtaa. Mutta mä väitän itse, että se johtaa ennemmin kuin rajattomaan sodankäyntiin, niin se johtaa tällaiseen yhteistyökehittymiseen erikoistumisen kautta. Ja konfliktit vähenee sitten sellaisiin niin kuin, että kurinpito toimii, että jos joku yksittäinen nöykkäri on jossain, niin sitten se pistetään pois esimerkiksi niin kuin erilaisten toimijoiden kanssa, joten toimintaa tämä nöykkäri haittaa. Eli ihan puhdasta markkinaa. Psykologiaa, ei ilman mitään sellaista mystistä me-agendaa, mihin kansallisvaltio vetoo. Sitten tuli tämmöinen vastaan, kun että Bitcoin voisi ratkaista tämmöisen meritokraattisen hierarkiaongelman. Tämä oli nyt minulle ihan uusi, mutta sain tämmöisen vastauksen, että meritokraattinen järjestelmä on järjestelmä, jossa jotkut ihmiset suljetaan ulos, koska he eivät ole tarpeeksi hyviä. Niin voitko avata, ymmärsinkö oikein, puhutaanko tässä enemmän siitä, että Bitcoinin pystyy tasa-arvostamaan ihmisiä just tämän vaikka niin kuin liikkuvuuden kautta, että mä voin lähettää rahaa saman tien Afrikkaan tai sieltä Yhdysvaltoihin, vai mikä tässä on niin kuin taustalla, onko tämä joku suurempi? Siis tuosta just niin kuin sanoit hyvin, niin toi tasa-arvoiset lähtökohdat, siitähän tässä on kyse Bitcoinissa, eli se niin kuin mahdollistaa sen, että kaikki lähtee Bitcoin-verkon näkökulmasta samasta tilanteesta ja Bitcoin-verkko kohtelee joka ikistä käyttäjää tasa-arvoisesti. Tämähän ei tietenkään tarkoita, että tasa-arvoiset lopputulokset olisi taattuja, koska jokaisella on sitten erilaiset älylliset resurssit, perintö, muuta. Me ollaan erilaisia. On ihan utopistista ja kommunistista ajatella, että me päästäisiin samoihin lopputuloksiin eri lähtökohdista. Mutta pitäisi just pyrkiä purkaa ne aidat ja ne niin kuin esteet, jotka on keinotekoisesti sosiaalisen konstruktion luotu, jotka estää ihmisiä nousemasta siihen täyteen potentiaalinsa. Ja sitten siinä vaiheessa tulee meritokratia kyseeseen, jossa sitten ei oikeastaan aktiivisesti jätetä ketään ulos, vaan se on vaan miten se asia toimii, että tietyssä asiassa hyvät luo oman hierarkisen järjestelmän ja kilpailee esimerkiksi jos jonkun yritystoiminnan alalla tai urheilussa tai missä tahansa syntyy tämmöinen niin kuin luonnollinen nokkimisjärjestys. Ja tietysti on niin kuin auktoriteettisia hahmoja, mutta se perustuu vapaaehtoisuuteen. Se perustuu siihen, että kaikki nämä tavallaan vähän niin kuin Amazonin Intianilla oli tämmöiset nantanit, niin tämmöiset heimopäälliköt, ja ne oli pieniä heimoja. Mutta se oli aina joku tämmöinen niinku vahva tyyppi, joka oli tosi menestynyt metsästäjä tai pystyi suojelemaan muita ja näin. Niin nämä muut koki sen hyödylliseksi seurata tätä kyseistä henkilöä omasta vapaasta tahdostaan. Eli meritokratiakaan ja bitcoinikaan ei niinku millään tavalla
poistaisi niitä hierarkisia rakenteita, mitkä on hyvin luonnollisia ihmisille, vaan ainoastaan antaa niiden toteutua luonnollisesti väkivallattomassa vapaaehtoisessa tilassa. Joo, ja tuo ehkä hyvä pointti, just tuo tasa-arvoistaminen, että bitcoinikin, niin ehkä suomalaisten tai länsimaalaisten näkökulmasta ei nähdä sitä, että meillä on mahdollisuus kävellä pankkiin ja laittaa pankkitili pystyyn, mutta jossain maassa se ei ole mitenkään mahdollista, niin sitten nykyään päästään siihen, että jos sulla on puhelin, niin sitten sulla on pankki, että ei tarvii mitään. Joo, toi on ihan, hirveätä sählinkiä siihen. Ihan totta, että Suomessa on tosi vaikea ymmärtää, että mihin sit bitcoinia oikeasti tarvitaan, mihin mä tarvitsen. Mä oon itse asiassa sanonutkin mulle, että et sä varmaan tarvitkaan vielä. Mm. Että se kysymys ei ole niinku siitä, että sä tarvit sitä just nyt, vaan se on ikään kuin vakuutus, että jos sä tarvitkin sitä yhtenä päivänä, sit sulla on sitä. Ja se voi olla oikeasti tosi hankala hankkia siinä vaiheessa, kun sä oikeasti tarvit sitä, koska kappas vaan, 90% muustakin maapallosta tarvii sillä hetkellä sitä. Et aina voi niin kun, mä toivon, että mitään tällaista niin kun hirveätä hyperinflaation aiheuttamaa epätasapainoa ja sotaa ei tule, mutta mä oon mieluummin varautunut siihen, että se tulee. Ja suosittelen kyllä kaikki muitakin miettiin, että millä tavalla voi itseään suojata ja omiin säästöjään. Ja tämä on yksi ehkä ainoa tapa tällä hetkellä. Kyllä. Nyt voidaan hypätä tästä sopivasti sitten siihen, että mitä mahdollisia ongelmia Bitcoin ei poista. Niin tähän on valiutunut nyt 3. Ensimmäisenä korruptio, toisena rikollisuus ja kolmantena politiikka. Niin otetaanko silleen, että jokaisesta saat sanoa ihan muutaman lauseen, että ei lähdetä pitkälle. Korruptio. Miksi Bitcoin ei poista korruptiota? Se on aika semmoinen harmaa termi, että vähän just, että mitä korruptiolla ymmärretään, että pitää olla se viitekehys. Mutta yleensä ottaen se tarkoittaa, että olet tehnyt esimerkiksi sopimuksen jonkun kanssa ja sitten rikot sitä sopimusta jonkun muun kanssa. Eli kyseessä on niin kuin jonkunlainen sopimusrike. Niin tällaisiahan tietysti Bitcoin ei voi korjata, koska Bitcoin on vain raha, jota käytetään esimerkiksi tämmöisessä sopimuksessa. Että jos ihminen päättää rikkoa toista ihmistä vastaan, niin minkä sille voi? Se ei ole niin kuin Bitcoinin tehtävä, eikä Bitcoinilla ole siihen mitään mahdollisuutta. Ja mun mielestä siihen ei ole itse asiassa mitään tarvettakaan löytää korjausta, vaan pitäisi just siinä antaa niin kuin luonnonlain ja tämän niin kuin luonnollisen hierarkian nokkimisjärjestyksen toteutua. Että niin kuin, ei aina tule olemaan niitä hulluja ihmisiä ja niin kuin sekopäitä ja psykopaatteja, jotka päättää yrittää onneensa ja tehdä jotain tyhmää. Mutta sitten pitää vaan just luottaa siihen, että se muut ihmiset ei kattele sellaista pelleilyä ja lopettaa sen sitten tavalla tai toisella. Ja se pitäisi mun mielestä antaa tapahtua vapaasti. Luonnollisesti. Niin, että sitten just korruptio, niin yleensä mietitään, jos sulla on tämä vaikka poliisilaitos tai tämmöinen vastaava, ja sitten sä maksat silleen, että se ei kohtelee sua eri tavalla kuin muuta, niin ei se Bitcoin sitä poista millään tavalla. Kyllä, rahalla voi ostaa kaikenlaista. Rikollisuus melkein menee tuohon samaan selitykseen minun mielestä, että ihminen voi valita, ja rikollisuus on aina yksi keino saavuttaa. Joo, mä olen monesti sanonutkin just, että niin kuin hyvä raha on sellainen, jolla voi ostaa ihan mitä tahansa. Sillä voi ostaa palkkamurhia, huumeita, sillä voi ostaa aseita, sillä voi ostaa kaikkea. Se ei ole niin kuin se pointti. Se pointti nimenomaan hyvässä rahassa on, että sillä voi ostaa kaikkea. Ei sen tehtävä ole moralisoida. Moralisointi jätetään sitten yksittäisille ihmisille, jotka sitten päättää, että hei, että me ei tykätä niin kuin tosta, mitä sä teet, että me ei haluta tota meidän yhteisöön, että get out. Sitten oli vielä kaikkein ihanin aihe, eli politiikka. Tämä oli sarkasmia, en tykkää politiikasta, en ymmärrä siitä paljon mitään. Niin Niko, saat kyllä pallon tässä. Miksi politiikka ei poistu, tai miksi politiikan ongelma ei poistu Bitcoinin avulla? Niin, ei sitä, se on niin kuin ihmistoimintaa. Mun mielestä sekin on periaatteessa ihan oikein, että jos joku on tarpeeksi fiksu, että se osaa puheella manipuloida muita ihmisiä tekemään vaikka omat pyykkinsä ja tiskinsä, niin ei se ole, niin kuin, ei se ole multa pois, jos mä en joudu siihen. Mä saan itse päättää, että teenkö mä näin. Et politiikka, tämä on vähän just sama kuin toi korruptiokin, että ihmistoiminta ja ihmisten luomia sosiaalisia sopimuksiahan nämä vaan on. Että jos ihmiset vaan päättää, että okei joo, että tuolla on hyvät jutut ja toi pistää mun asiat kuntoon, mun ei tarvitse itse miettiä asiaa. Ei tämä ole mihinkään menossa Bitcoinin myötä. Et ehkä korkeintaan mitä voi tapahtua, että useampi ihminen päättää ottaa vastuun omasta elämästään, koska nyt se on realistisesti mahdollista,
kun aikaisemmin on ollut tosi riippuvainen just kansallisvaltiosta, ja kun useampi ihminen tajuaa tämän, niin väitän, että myöskin useampi ihminen siirtyy ikään kuin tästä matriksista ulos, mutta väitän, että suurin osa pysyy matriksissa, että se on niin kuin, se vastuun ulkoistaminen on ihan palvelu, jonka sä voit sitten ostaa, ja jos sä oot siihen valmis uhraa vapautesta, niin se on sun valinta, enkä mä oo sitä vastaan millään tavalla, mutta mä itse en halua tehdä niin. Ei voi sitä mutta mun lähtee niin laukalle helposti. Voinko mä tehdä tälleen? Joo, stop, stop, okei. <Okay. laughs>